Pitihän se offroada. Ei kyllä minkäännäköistä käsitystä, että missä tää on, mutta onhan tää nyt nätti paikka. Tällaisessa tiessä on kyllä sitä tunnelmaa. Ei muuta kuin siitä sitten. Tää on niin paha. Hello ystävät, ja taas mennään. Elikkä jaksolle tuli taas sen verran mittaa, että jaoin kahtia, niin pysyy taas kevyempänä kattoa. Ei muuta kuin tervetuloa taas mukaan ja jatketaan tien päältä. Ja sitten vaihdetaan taas vähän pienemmälle tielle. Oi, siellä olisi ollut niin näppärä mäki. Oi. No, se jää nyt ajamatta. Me mennään tänne. Uimarantakin olisi, mutta ei olekaan uimaan menossa. Jätetään se mahdollinen talviturkin riisuminen tuonnemmaksi. Vaikkapa jonkun retken yhteyteen, yön yli retken yhteyteen. Siellä on nätti järvin maisema sitten oikealla puolella aukenee. Katsotaan, saadaanko se aukenee tuon kamerallekin. No, tiedä sitten, että miten näkyy tuo. Jatketaan nyt matkaa kuitenkin. Niin, että nyt pitäisi olla.
Eipä tähän oikein polkupyörääkäs saa mihinkään. On siinä ihan näppärän näköiset kalliot. Vilkaistaan. Pitihän se offroada. Ei kyllä mikään näköistä käsitystä, että missä täällä on, mutta onhan tää nyt nätti paikka. Ja tänne on joku penkinkin roodannut. Tuohan näkyisi joku kyltti oleva, että mahtaisiko olla niin, että satuu jopa löytää oikeeseen. Tässäkö se on? Joo, siinä. Joo. Hiiren kirnu. Ja pyörä on tuo alhaalla. Ja näkyy tuolla tuota järvimaisemaakin. En tiedä miten näkyy tähän kameralle, mutta. Ja siellä lentokone saisiko nyt tällä kertaa zoomattua silleen, että jopa tekin näette jotain. Tosta mitään selvää. Siellä on järvimaisema. On tää ihan nätti paikka. Vaikka kyllä mä nyt ehkä kieltämättä, no itsepä jätin katsomatta kuvat ja muut. Mutta otetaan siitä nyt kuva. Kerran ollaan tetsattu, niin eiköhän me nyt jatketa kuitenkin takaisin tonne fillarin selkään ja sitten matkaa. On tää kyllä ihan näppärän näköinen paikka. Ei siitä pääse. Ei mennä helpoimman kautta, kun mennään siitä, mistä tultiin. Suorinta tietä. Näinhän se menee. Ja nyt kun täällä painaa yksin menee, niin eikä Anne on matkassa, niin joutuu itse muistuttelemaan itteensä. Kattoo vähän mihin astuu. Ja jos nyt joku ihmettelee sitä, että miten Anne
Välillä vähän kuittaili Nuuksiossa, niin sanottakoon, että allekirjoittanut onnistu tuolla Torronsuollakin maisemien takia kävelee pitkospuilta ohitte. On se ihan asiallista, että joku saa isän välillä vähän hereille ja keskittymään. Semmonen paikka. Otetaan vähän kuvaa sitten välillä tuosta sylikamerasta. Ja aloitetaan tässä nyt sitten kotimatka. Elikkä tarkoitus olisi taas mennä Knutersin portille ja siitä sitten taas Nybyköttiin. Ei ollut se suorin tie kotiin, mutta ehkäpä se nätein vaihtoehto. Ja tällä kertaa katsotaan nyt sitten se reitti, että mitä Karmin pitää suosituimpana siinä Knutersin portilta Nybyköttiin. Sama se siinä vaiheessa retki jo sitten vaikka taluttaa, tunkkaa tai kantaa. Tällaisessa tiessä on kyllä sitä tunnelmaa. Saa vielä rauhaksi ajella, niin kyllä kelpailee. $1920. Niin siinä. Rappusta yläpäässä oli kirjoitettu. Vanha rakennus siis. Viime keväänä kun nämä pyöräretket tuli aloitettua ja alkoi puhua niistä pidemmistä ja yön yli
retkistä, niin tyttären mielipide oli vaan se, että pidät itsestäsi sit huolta. Ja muuten tuli pelkkää tsemppiä. Ja sen kun lupas, niin kyllähän siitä on pakko pitää kiinnikin. Ei tonne itekseen voi lähteä ihan tolloille. Et vaikka joskus saattaa toi keskittyminen vähän herpaantuukin, niin voitte ehkä jo vähän tätä jonkun aikaa seuranneet huomannut. Täällä on vielä joku koski. Joo. Käydään vilkuilemassa. Mitä täältä löytyy? Elikkä paikka on Itälänkoski. Itälänkoski. No, tääkin nätti paikka. Kannatti merkata tääkin koskipaikka taas noihin pysäkkeihin. Ihan se oli tääkin näkemisen arvoinen. Näkemisen arvoinen paikka. Juu, ei aina tarvi lähteä ihan tolkuttoman matkan päähän tai mitenkään hirvittäin ihmeellisiin paikkoihin. Ja näitä löytyy tästä kotinurkiltakin ihan. Semmonen oli Itälänkoski.
Sitten jatketaan taas seuraavaa. Sen ihan väärin muistan, niin se oli joku vesivoimala. Käydään nyt kattoo, onko se näkemisen arvon juttu vai ihan kovaan käydään pyörähtää. Aloin jo hetken miettiä, että toi Karmin tästä ohjas. Onhan tää ihan ajokuntoinen polku jo. Hirveen kovaa tästä ei kyllä viitti. Tällä pyörällä touhottaa mene. Onneksi tässä ei kiirettä. Vieläkään, eikä tänäänkään. Taas vähän sähköä. No. Noin. Tämmönen paikka. Että täällä Zoomilla hirveästi juhlita, mutta kyllä siitä kaiken tärkeimmän näkee. Kotona sitten selvii, että miten näette kamera-asetusten kanssa. Ja sitten taas tämmöstä soratietä. Viidenkympin rajoitus, niin koitetaan pitää mielessä, että ei hirveästi kaahata. Hehe. Jos vaikka sattuisi tutkaa olemaan. Tää on kyllä tää irtosora. Kaikkea muuta kuin mukava juttu tossa. Ainakin tällä renkaalla. Ollaan Pornaisten tiellä.
niin. Ai, ja sitten asfalttia. Oh yeah. No niin, ja sitten päästään näkemään, että mikä olikas se suosituin reitti. Että mitä? Mä nyt toista lähden tota kiipeä. Karmin mukaan suosituin reitti kulkee tästä. Iitä! No en oo kyllä lähdössä tunkkaan. Kyllä mä menen vanhaa tuttua. Arin valtatietä. Me mennään tästä. Ja tää reittihän on ihan merkattu poluksi maanmittauslaitoksen karttapohjille. Katsotaan onko minkä verran nyt kuivunut viime kerrasta. Onko mennyt vaan pahemmaksi? Ei muuta kuin siitä sitten. Ei vaan ainoat, jotka on tästä kulkenut. Aika jäljistä päätellä. Asiat. Aha. Ei tää nyt niin paha. Oho.
tosta olisi varmaan tullut. Tästä gravelillakin tultu renkaasta päätellä. No niin, se alkaa tääkin retki olla taas siinä vaiheessa, että aletaan saapua kaupunkialueelle ja kotiporteille. Niin eiköhän aleta entistä tarkemmin seurailemaan tuota kaupunkiliikennettä ja keskittymään siihen. Mutta tämmöistä retkentekoa tällä kertaa. Tämmöisiä höpinöitä. Kiitos sulle, kun oot jaksanut tänne asti katsella. Tervetuloa toistekin mukaan. Ja jos tämmöiset mun näköiset retket kiinnostaa jatkossakin seurata, niin pistä ihmeessä YouTubesta ARI-retket-kanava tilaukseen. Eipä siinä sen ihmeempiä kuin ensi kertaa. Ja se on morjens. Ja sä kuvaat jo. Sillä lailla. Ja, laitettiin vikaa. Sitä se teettää välillä vähän ajatuksissaan ja innoissaan. Polkei menemään. Pikkasen kieltämättä tekis mieli lähteä tonne vähän hyppimään, mutta terveisiä vaan Annelle. Mutta niin, taidaan jättää tällä kertaa suosiolla väliin. Ja taas kerran, ihan rehellisesti voin sanoa viikonlopun jäljiltä, että kävinpä vaihteeksi ulkona syömässä. Hehe. Äskeisen voi leikata pois. Ihan vaan itselle muistutuksena. Kamera on vielä päällä. Teipä se. Kylläpä kyllä.
Piip, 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 piip. Pakkipää.